todettiin, että no nyt tähän täytyy nyt puuttua tämän naisen tekemisiin ennen kuin se teloo itteensä pahemmin. Onko se ollut vauhti kiihtyy? Nyt se taitaa hyötyä. No, en tiedä niin. No hän kertoi, että hän on menossa Amurin kaupungin osaan ja hän oli menossa sitten ihan täysin päinvastaiseen suuntaan. Ja hänelle kerrottiin, että miksi menet sinne, kun Amuri on täysin toisessa suunnassa. Niin hän sanoi sitten, että hän menee vehkeen luo. Vehje! Siellä on sun vehje. No niin. Sä menet vehkeen luokse. Se on hyvä suunnitelma, mutta... Koska toteutus. Niin on. No, me sitten tietysti yhdistettiin, että sen täytyy olla joku mies. Ja kysyttiin, että missä tämä mies asuu. Niin ei, kun hän menee vehkeen luo. Ja se on toi skuutti tuossa alamäessä. Siinä vaiheessa sitten todettiin, että nyt sä kyllä tyttö kuolet, jos sä lähdet tuossa kunnossa skuutilla menee, että sä et pitkälle pääse. Et sä saat sakon, jos sä sillä lähdet tuossa kunnossa ajaa. Tällä lähde ajaa. No sillä mä oon lähdössä. Näettekö te? Täällä aja sillä.